Moi. Kurikan soittokunta on hankkinut Parkanon säästöpankkisäätiön avustuksella paritonisaksofonin soitin valikoimaansa. Paritonisaksofonia kuullaan tulevissa esiintymisissä lähimpänä Kurikan kampuksella 12.11. tapahtuva Kurikka e-sportin kanssa toteutettava pelimusiikkitapahtuma. Otetaan vähän videoa ja ääninäytettä, minkälaisesta soittimesta on kysymys. Jes, mä oon saanut kaveriksi tässä Villen, meidän tulevan paritonisaksofonin soittajan, niin ruvetaan vähän katsomaan, mitä paketista löytyy. Sieltä se paljastui, soittokunnan uusin soitin, Jana Kisavan paritonisaksofoni. Seuraavaksi sitten vähän kuultaan, miltä se sitten kuulostaa. Tältä se sitten kuulostaa. Kiitokset Parkanon säästöpankkisäätiölle avustuksesta. Tätä uutta kabinetta sekä koko soittokuntaa pääsette kuulemaan seuraavan kerran 12.11. Kurikan kampuksella kello 13 alkaen Kurikan soittokunnan ja Kurikka e-sportin yhteisessä Game On -pelitapahtumassa. Tervetuloa! Thank you.